15. 15. Voće i živežne namirnice. Hedelmiä ja elintarvikkeita. Imam jagodu. Minulla on mansikka. Imam kivi i lubenicu. Minulla on kiivi ja meloni. Imam naranču i grejp. Minulla on appelsiini ja grejpi. Imam jabuku i mango. Minulla on omena ja mango. Imam bananu i ananas. Minulla on banaani ja ananas. Pravim voćnu salatu. Minä teen hedelmäsalaattia. Jedem tost. Minä syön paahtoleipää. Jedem tost s maslacem. Minä syön paahtoleivän voin kanssa. Jedem tost s maslacem i marmeladom. Minä syön paahtoleivän voin ja hillon kanssa. Jedem sandwich. Minä syön kerrosvoileivän. Jedem sandwich s margarinom. Minä syön kerrosvoileivän voin kanssa. Jedem sandwich s margarinom i rajčicom. Minä syön kerrosvoileivän voin ja tomaatin kanssa. Trebamo kruha i riže. Me tarvitsemme leipää ja riisiä. Trebamo ribu i odreske. Me tarvitsemme kalaa ja pihvejä. Trebamo pizzu i špagete. Me tarvitsemme pizzaa ja spagettia. Što još trebamo? Mitä me vielä tarvitsemme? Trebamo mrkvu i rajčicu za juhu. Me tarvitsemme porkkanoita ja tomaatteja keittoa varten. Gdje je supermarket? Missä on supermarketti? Molimo vas.